No kyllähän se on, että sä saat sieltä kehittämisen kohteita ja myös tietoa siitä, mikä on jo hyvin. Et ehkä lähtisi itse niin kun käyttää sitä arvioa sillä, että yrittäisin poimia sieltä 3 asiaa, jotka meillä toimii hyvin, ja 3 asiaa, joita lähtee kehittämään. Siellä Clario-hotellissa, että siellä pääsee kuulemaan, mitä muut on tehnyt, eli omat ajatukset laajenee entisestään, että pystyy ottaa omasta mediasta kiinni vähän uudella tavalla vielä. Että toinen ajatusten mylläys tulee siinä. No mun mielestä tämä on mahtava mahdollisuus sen takia, että tuomaristossa istuu hyvin erilaisia ihmisiä, jotka katsoo sitä mediaa tosi eri näkökulmista. Niin muuten on aika vaikea saada niin monesta eri näkökulmasta arviota yhtä aikaa. Luulen, että sen, tai toivon, että sen osallistumisen hyöty on ennen kaikkea siinä, että näkee sen oman median tai oman kanavan tai oman toimenpiteen suhteessa muihin. Me päästään, tuomarit päästään katsoa toivottavasti kymmenien eri medioiden taakse. Me pystytään kontekstoimaan suhteessa niihin muihin medioihin, niin silloin me saa sen aika hyvän läpileikkauksen siitä, että miten se oma media pärjää niiden muiden joukossa. Me ollaan aika kilttejä, että ne on ollut aika rakentavia ne meidän käsitykset.